Oui. Oho, siinä olikin paska siinä. Voi vittu. I'm right here. One enemy remaining. Da bingus. What? Bingus on siellä. Kaikki vaan lähti tuolta saitilta, mutta onneksi, onneksi tiesti missä se oli. Tuolla roikkuu tommonen apina. Onks toi aina roikkunut tuolla? Aa, tiedä. Laiskiainen. Enemy mid. Mitä vittua? Ampuhan vitu nopeasti 200 pää. Se määrä mitä mä ammuin tossa. Vittu. Enkä osunut yhtään mihinkään, koska tolleen vittu osuu. Last round in the half. Pick something nice to kill them with. It's the least we can do. Joo. Tommonen laiskiainen tuolla. Hmm. Eikä syö. Let's play. Someone's mid. One enemy remaining. Wait for me. Se juoksee mua pakoon. Switching sides. Not me into the tunes yet. I know you got the good stuff. Man, I'm bad. I still have videos the orb. Don't hold back. Decoy. Planted. Oh, ne meni aalle. Da bingus. Bingo, bingo. Okay. My ultimate ready.
Move it to Guardian. A little upgrade. That's done. Spike planted. Hey. One enemy remaining. Good try, idiots. Defenders win. It has been a pleasure, my friends. Ohko. Mennään sitten varmaan pörliä. Sulla oli korkea, what the heck? Sä koit vaan kaksi kertaa, aika hyvin. Aika hyvä.